Airlines check-in ja autojen kuva tossa. Eli suoraan. Smile. Paalu paikalle. Kyllä. Emppuhieno. Oh yeah. Vittu. Kuumeisena päätään ja kuittiaan, että... Mitäs tästä tuli nyt tehty? No, saatiinko me ikkunahytti? Me saatiin ikkunahytti, niin sit mä voin sieltä ikkunasta työntää pään ulos ja oksentaa. Kerta kaikkia. Oi. Avokannellehan me päästään. Toivottavasti auto on vielä kyyvissä sitten kun... Ei, hienosti. Oi, mitä siellä on? Mitä siellä näkyy? Mitä näkyy? Herranen aika. Et nyt on elämäni ensimmäisen kerran ottanut tämmöisen postafeenin. Koska eihän se ole kiva, jos täällä sitten Yrjö lentää. Täällä me maataan nyt laivassa. Tässä on vielä noin tunnin matka kohteeseen. Mikä olo? Mulla on ihan hyvä olo. Jotenkin ensimmäistä kertaa tää liike ei oo mitään sellaista, mitä mä haluaisin pysäyttää, vaan tää itse asiassa tuntuu kehdolta. Niin en tiedä mitä tapahtuisi, jos mä yrittäisin liikkua täällä kauheasti ja näin, mutta tässä kun vaan makoilee ja laittaa silmät kiinni, niin tuntuu niin kuin tällaisessa turvan kehdossa saisi keinua kohti tuntematonta. Et aika jees. Entäs sulla? Ihan hyvä fiilis. Ehkä siitä lääkkeestä väsyttää. Se on tullut nukuttua niinku... En tiedä, tuliko nytkin nukuttua joku parisen tuntia. Suurin piirtein. Varmaan suunnilleen jo. Että Mut ihan ok fiilis. Ihana vaan lötkötellä. Että onhan tää tämmönen lepponen matkustusmuoto laivalla. Niin, onhan tää. Että heräsin, tai varmaan säkin heräsit tähän keinuntaan. Juu. Että välillä on ihan tasasta, mutta sitten välillä mennään niinku tässä suunnassa, että jalat menee tonne alas ja pää tonne alas, mutta ei liikaksi kuitenkaan. Niin, aika maltillista. Aika maltillista, joo. Mut selvästi tuntuu, että kun me molemmat herättiin siihen tunteeseen. On jo, että tossa toi heiluu toi meidän naulakko Patagonian kassi. Niin... No, tuolta verhosta saa paremman kuvaa ehkä. No joo. Tuuli ulvoo ja... Kuvat on ollut tosi lepposat koko reissu aja, ei mitään ongelmaa. No ihan reippaasti tuli tänne laivaan ja... Ei ne varmaan tiedä tietenkään, että on missään laivassa, kun ei tiedä mikä on laiva. Siellä ne nukkuu jommankumman, eikö molempien päät näkyy siellä. Semmosta. Wow. Täällä kun kävelee, niin lentelee. Keikuttelooka. Keikuttelee. Ensimmäinen yöpymispaikka on... Mikä alue tää oli? Joku Vallentuna. Vallentuna, joo. Vallentunassa lähellä Tukholmaa, niin mennään jonnekin luonnonpuisto. Mikä? Niin,
Se on joku puiston... Niin, joku luonnonpuisto. Niin, luonnonpuiston parkkipaikalle. Tossa oikealla on hevosia, mutta... Hevosaitaus, mutta ei siellä ketään ole. Aidalla on, kato mikä se on, mikä. Oi vitsi! Upea!